Tervetuloa Chrysaliksen temppelin YouTube-kanavalle. Mä olen Blackthorn eli Chrysaliksen temppelin perustaja, kehittäjä sekä nykyinen johtaja. Tämän videon teemana on Chrysaliksen temppelin jäsenyys, eli miten sä voit liittyä jäseneksi, mitä siihen kuuluu, minkälainen koeaika meillä on ja mikä niin kun ylipäänsä on jäsen, eli kuka on jäsen, kuka lasketaan Chrysaliksen temppelin jäseneksi ja niin poispäin. Eli käydään hiukan jäsenyyden perusteita läpi. Nopeana kertauksena, eli mikä on Chrysaliksen temppeli? Eli Chrysaliksen temppeli on länsimainen esoteerinen initiatorinen seura, joka tavoittelee itsekehitystä ja onnellista elämää erilaisen symboliikan ja allegorioiden kautta. Chrysaliksen temppeli voidaan oikeastaan jakaa 3 tällaiseen rinkiin tai piiriin. Ja kaikkia, jotka on jollain tavalla tekemisissä temppelin kanssa aktiivisuustasosta riippumatta, niin heitä kutsutaan yhteisnimellä Chrysalidi. Sellaiset henkilöt, jotka on tavallaan mukana, mutta ei hirveän aktiivisesti mukana, eli sellaiset Chrysalidit kuuluu niin sanottuun ulkopiiriin tai ulkorinkiin. Jos ajateltaisiin vaikka moottoripyöräkerhoja tai muuta vastaavaa, niin tällaiset ulkopiirin ihmiset on ikään kuin hangaroundeja. Eli heillä ei ole sinänsä vielä mitään sen suurempia oikeuksia, eikä myöskään toisaalta kauheasti velvollisuuksia temppelin suuntaan. Onko sitten nämä tällaiset hangaround Chrysalidit varsinaisesti jäseniä? Ei ole. Eli Chrysaliksen temppeli ei katso, että jokainen Chrysalidi olisi välttämättä Chrysaliksen temppelin jäsen. Eli voitaisiin ajatella tätä vähän niin kuin, jos ajatellaan tätä uskontojen kautta, niin sä voisit ajatella sen vaikka niin, että joku henkilö voi olla kristitty ilman, että hän kuuluu kirkkoon. Ja tällainen ulkoringin tai ulkopiirin Chrysalidi ei vielä ole liittynyt tähän varsinaiseen temppeliin, ja täten hän ei ole vielä Chrysaliksen temppelin jäsen. Eli toisin sanoen, jos sun kaveri on sanonut, että hän on Chrysalidi, niin meillä ei ole välttämättä mitään tietoa, kuka hän on, me ei olla välttämättä ikinä edes nähty häntä, eikä me millään tavalla olla välttämättä kiinnostuneita hänen asioitaan tai vaikuteta hänen elämäänsä suoralla tavalla, millään tavalla. Eli hangaround Chrysalidi ei ole vielä Chrysaliksen temppelin jäsen. Vaan he on mukana hengaavia tai vaihtoehtoisesti systeemiä hiukan etäämmältä seuraavia yksittäisiä ihmisiä. No jos ei se riitä, että on Chrysalidi siihen, että saa olla temppelin jäsen, niin mikä sitten riittää? No tässä me päästään siihen keskipiiriin tai keskirinkiin, eli niin sanotusti middle circle. Se on kansainvälinen porukka, niin tulee aika usein mietittyä asiat englannin kautta. Keskipiiri koostuu henkilöistä, jotka on koeajalla. Ja mikä koeaika? No, se, että Chrysaliksen temppeli on initiatorinen seura, tarkoittaa sitä, että jäsenyys saavutetaan initiaation kautta. Ja initiaatiota edeltää koeaika sekä erilaisia tehtäviä, joilla henkilö osoittaa olevansa kelpo Chrysaliksen temppelin täydeksi jäseneksi, eli teleaksi. Puhutaan teleoista kohta puoliin lisää. Jotta henkilö voi siis saada tämän initiaatioluvan, on hänen käytävä tämä koeaika läpi. Eli jäsenyys tapahtuu initiaation kautta. Ennen initiaatiota Sinä et ole temppelin jäsen. sinä voit olla Chrysalidi, mutta et jäsen. Simple. Ja nyt tämä keskipiiri siis tosiaan koostuu ihmisistä, jotka on tällä koeajalla. Ja koeaikalaisista käytetään yhteisnimitystä pretelea. Koeaika jakautuu 2 vuoteen. Ensimmäisen vuoden pretelea on niin sanottu pretelea accestus, ja tätä voisi ajatella tämmöisenä prospektina. Toisen vuoden pretelea on pretelea eulogos. Häntä voisi ajatella enemmänkin sitten vähän pidemmälle vietynä tällaisena akoluuttina, alttariavustajana ikään kuin. Eli toisena vuotena henkilö voi saada hiukan enemmän vastuuta ja sitten kokeillaan jo sitä, että miten sä sopeutuisit olemaan täysivaltainen jäsen. Koeaika toisin sanoen se kestää 2 vuotta, mutta se ei ole ihan niin yksinkertaista, että sä vaan odottelet 2 vuotta ja hengaat mukana ja sit se olisi siinä, vaan koeajan ohessa sä suoritat erilaisia tehtäviä, sua haastatellaan siitä, millainen tyyppi sä oot, miksi sä haluat liittyä. Lisäksi sulla pitää olla vähintään yksi henkilö, joka puoltaa sitä, että sä liityt. Eli yksi henkilö, joka menee takuuseen siitä, että just sä olet sopiva jäsen temppeliin. Ja tää ei ole ihan niin yksinkertaista, että joku voisi sen takia vaan suositella sua, koska haluaa olla kiva tyyppi, koska se sun suosittelija
on susta vastuussa jonkun aikaa sen jälkeen, kun sut on initioitu. Eli jos sä perseilet, niin se kostautuu myös sun suosittelijallesi. Ei siis tietenkään nyt mitenkään muutoin kuin lähinnä silleen, että hän joutuu selvittämään todennäköisesti sun sotkuja sun kanssa ja niin poispäin. Mikäli Preetelea onnistuu koeajallaan ja saa initiaatioluvan, silloin hänet voidaan initioida täysivaltaiseksi jäseneksi eli teleaksi. Hän liittyy sisäpiiriin eli tähän sisimpään tasoon. Ja sitten kun on täysivaltainen jäsen, niin vasta sen jälkeen alkaa henkilöä oikeasti koskea temppelin sisäiset asiat. No kuka sitten on kelpo jäseneksi? No ensinnäkin sun pitää olla täysi-ikäinen, eli me ei oteta valitettavasti alaikäisiä jäseniä. Me halutaan kannustaa sitä, että ihmisellä on oikeasti mahdollisuus valita hänen oma uskomussysteeminsä, ja me koetaan, että parhaiten me tavallaan varmistutaan siitä, että kyseessä on tällainen vapaaehtoinen oma valinta, eikä vaikka joku teini-iän kriisin tulos, niin siten, että henkilön tulee olla täysi-ikäinen, täysivaltainen ja kaikin puolin sellaisissa hengen ja mielen voimissa, että hän pystyy tällaisen liittymispäätöksen tekemään. Eli tämänkin takia se koeaika on niin hirveän pitkä, että me katsotaan se, että oot sä ihan sekaisin tavalla. Ja siis ei siinä, että jokaisellahan meillä on varmastikin jotain haastetta, ainakin ollut joskus. Mutta esimerkiksi, että jos sulla on vaikka psykoottisuutta tai sun on tosi vaikea yleensä erottaa, että mikä on totta ja mikä ei, niin silloin Chrysaliksen temppelin harjoitteet, kun ne on aika intensiivisiä, niin ne voi tehdä sun omalle paranemisprosessille hallaa. Ja silloin me ei haluta ottaa sitä riskiä, että intensiivinen toiminta tai rituaalit sais aikaan jotain pahaa. Eli halutaan varmistaa siitä, että ketään ei vahingoitu, eikä kenenkään mielenterveys esimerkiksi kärsi. Ja mikäli me nähdään näin, että henkilöllä on tarvetta ammattiapuun, niin me aina ohjataan sinne. Eli Chrysaliksen temppelin jäsenyys ei ole mikään niin kuin korvaava asia terapialle, että nope, tämä ei ole sellainen ryhmä. Eli jos sä etit parannusta masennukseen, niin vaikka meiltä saa siihenkin ja sen käsittelyyn työkaluja, niin tämä ei korvaa ammattiapua. Piste. Eli jäsenenä sun siis pitää olla täysi-ikäinen, täysivaltainen, oikeustoimikelpoinen ja tarpeeksi mielenterveydellisesti hyvässä kunnossa, jotta ritualistinen toiminta ei vahingoita sua tai haittaa sun paranemisprosessiasi. Sen lisäksi sun pitää totta kai hyväksyä meidän peruspilarit, jotka löytyy meidän ediktistä, ja yleisestikin sun pitää olla samalla aaltopituudella suunnilleen samaa mieltä meidän periaatteiden kanssa, koska jos et ole, niin mitä järkeä sitten on liittyä. Kyllä mä oon saanut joitain sellaisiakin hakemuksia käsiteltäväksi, jossa ihminen on silleen, että minä en ole kyllä yhtään samaa mieltä tästä, että nämä teidän pitäisi niinku muuttaa, mutta voiko mä silti tulla jäseneksi? Ja sitten me ollaan silleen, painu. Sitten henkilön pitää myöskin vannoa, että hän ei toimillaan tahallisesti vahingoita muita krysalideja tai Chrysaliksen temppeliä. No, mitä sitten kun sut on initioitu? Mitä sen jälkeen sä pääset tekemään? Sen jälkeen sulle avautuu meidän esoteerinen tieto. Sä saat sitä aina, kun sä etenet sun temppelin tasoilla eteenpäin. Esoteerisen tiedon lisäksi sulle aukeaa myös sisäpiirin toiminta. Eli toisin sanoen me pidetään kokoontumisia, me kokoonnutaan yhdessä, harjoitetaan ritualistista toimintaa, keskustelurinkejä, pidetään hauskaa, tehdään retkiä, käydään vaikka risteilyllä ja kaikkea sellaista. Eli osa meidän toiminnasta on oikeastaan, sitä voisi kuvata sellaiseksi, että kaveriporukka kokoontuu, tekee siistejä juttuja, hakee hienoja kokemuksia yhdessä, etsii hiukan ehkä vähän jopa sitä rajaa, että mitä kaikkea voisi tehdä. Eli esimerkkinä nyt vaikka sisäpiiri on muinoin päättänyt tehdä näin, että hei, okei, nyt investoidaan, otetaan parhaat paikat oopperasta ja otetaan parhaat safkat väliajalle ja sitten pukeudutaan mahdollisimman hienosti ja kokeillaan, että miltä se tuntuisi. Miltä tuntuisi, jos elämä olisi sitä, että sä elät sellaista elät luksuksen kautta. Eli haetaan sitä sellaista vaihtelua
kokeillaan. Aivan samalla tavalla me saatettaisiin tehdä sellainenkin kokeilu, että mennään asua pariksi päiväksi kadulle ja kokeillaan millaista se sitten taas on. Eli me tutkitaan erilaisia todellisuuksia. Chrysaliksen temppeli järjestää kyllä myös tapahtumia oikeastaan ihan kaikille krysalideille, eli niin sisäpiirille, keskipiirille kuin ulkopiirillekin. Sisäpiirin tapaamiset vaan on niitä sellaisia intensiivisiä, siellä puhutaan siitä esoteerisesta tiedosta ja siellä oikeastaan tapahtuu suurin osa meidän yhteisön rituaaleista. Mutta siinä vaiheessa, kun henkilö on koeajalla, hän usein pääsee jo jonkun verran joihinkin tiettyihin valittuihin tapahtumiin, joissa hän voi sitten kokeilla sitä, että sopisiko temppelissä oleminen ja sopisiko temppelin jäsenyys just mulle, Vai onko tää ihan paskea? Eli se koeajan tarkoitus ei ole pelkästään se, että henkilö todistaa itsensä temppelille, vaan saman aikaan se tarjoaa henkilölle mahdollisuuden selvittää, että onko tämä se sun juttu. Koska niin kauan kun sä oot koeajalla, niin sulla on kaikki mahdollisuudet sanoa, että ei, kyllä mä nyt luulen, että ei tää ehkä sit kuitenkaan. Ja sit sä voit kohteliaasti sanoa, että kiitos, että sain mahdollisuuden, mutta ei. Ja sä voit valita silloin, että jääkö sä vaikkapa auttamaan temppeliä, niin sanottuna diatrefusena, vai jääkö sä ihan vaan tämmöiseksi peruskrysalidiksi. Ja jonka kumpikin on täysin ok vaihtoehto, jos ei halua mennä sinne suoraan syvään päätyyn ja ruveta oikeasti harjoittaa hyvin intensiivisesti täysivaltaisena teleana. Tai sitten sä voit ihan vaan sanoa suoraan, että oikeastaan sä et halua enää olla mukaan ollenkaan ja sit sä vaan kiität kohteliaasti, silloin me kiitetään kohteliaasti ja sit sen jälkeen se on siinä. Ja me ei tulla kyselemään sun perään, me ei tulla kolkuttelee oville, me ei rukoilla ketään jäämään myöskään. Jos haluat lähteä, lähde. Meitä ei haittaa. Me keskitytään niihin ihmisiin, jotka jää. Ja käytännössä jäsenen arvo temppelille on hyvin suuri, mutta siinä vaiheessa, jos jäsen ei enää ole temppelissä eikä ole lojaali temppelille, niin silloin hänen arvonsa on meille puhdas nolla. Ja me ei katsota silloin, että meillä olisi kauheasti intressejä lähteä hirveästi panostamaan henkilöön, joka ei sit kuitenkaan ole kiinnostunut. Mutta sitten kun sä oot täysivaltainen jäsen, niin ulkoringin ja keskimmäisen ringin henkilöt voi oikeastaan tosta noin vaan ilmoittaa, että okei, mä jaksakaan enää ja perääntyä, niin sisäpiirin jäsenyys katsotaan lähtökohtaisesti olevan elinikäinen. Ja koska tällaiseen sisäpiirin jäseneen panostetaan ihan hirveän paljon, niin hänen lähtöönsä myös suhtaudutaan paljon vakavammin. Ja koskaan ei ole periaatteessa vain yhtä ihmistä, joka päättäisi vaikka yhden jäsenen kohtalosta tosi massiivisesti, vaan mullakin on esimerkiksi aina mun omat neuvonantajat, mulla on mun sihteeri, mulla on ihmisiä ympärillä, jotka on mukana siinä päätöksenteossa. Ja näin ollen aika harva asia on oikeasti mitenkään mielivaltaista. Eli mikäli yksittäisellä telealla on joku suuri issue temppelin kanssa, niin valitettavasti kyse on hyvin suurella todennäköisyydellä hänen jostain henkilökohtaisesta issuestaan. Ja siitä, että miten sitä asiaa sitten lähdetään käsittelemään, niin siitä riippuu vähän se, että miten muu temppeli ja Pantheon, eli tämmöinen niin kuin johtava elin, niin miten se sitten suhtautuu. Kerrataan tässä välissä. Ulkoringin krysalidit ei ole vielä jäseniä. Keskiringin krysalidit ei ole ihan vielä jäseniä. Sisäringin tai sisäpiirin krysalidit on jäseniä. Krysoterian jäsenet ei ole jäseniä. Eikä välttämättä edes krysalideja. Eli krysoteriaan, tähän meidän akatemiaan tai kuukausilehteen, virtuaalisen kuukausilehteen, niin liittyvät henkilöt saattaa olla siellä ihan vaan katsomassa, että olisiko tämä systeemi semmoinen, että mikä heitä kiinnostaa. Mutta se ei vielä tee heitä millään tavalla Chrysaliksen temppelin jäseniksi. Eli vasta kun sut on initioitu, vasta sitten sä voit sanoa, että sä olet Chrysaliksen temppelin jäsen. Sitten kysytään aika usein sitä, että tarviiko jäsenen antaa koko elämänsä ja rahansa ja omaisuutensa ja muuta vastaavaa paskaa. Ei. Eli pidä ihan rauhassa sun talos ja perheesi ja rahas ja lemmikkis ja siskon kissan
kumminkaimat. Se, mitä me edellytetään jäseneltä, on se, että hän ymmärtää oman tittelinsä arvon ja osaa käyttäytyä myös sen mukaisesti. Me odotetaan, että täysivaltainen jäsen kehittää itseään, tutkii mielen syövereitä ja opettelee sen, että mikä tämä meidän systeemi on ja miten sitä voi käyttää ja kuinka siitä voi omassa elämässään hyötyä. Teillä odotetaan myös jonkun verran osallistuvan meidän aktiviteetteihin ja toimintaan. Se ei ole pakollista, mutta se on asia, joka tulee auttaa sua esimerkiksi vaikka titteleissä etenemisessä. Mikäli sä et koskaan näytä naamaas missään, niin todennäköisesti me ei voida ikinä tutustua suhun. Sä et ikinä pääse oikeasti tekemään silloin temppelin rituaaleja ja sulta jää aika iso osa silloin kokematta. Ja tästä syystä on hyvin tärkeää varautua siihen, että sua odotetaan saapuvaksi paikalle ainakin joihinkin tapahtumiin. Telea Chrysalidin odotetaan olevan myös roolimalli, eli hänen tulee auttaa ja tuutoroida preteleoita ja muita krysalideja ja näyttää esimerkkiä. Telea Chrysalidia voisi ajatella myös jonkinlaisena tällaisena niin kuin sanansaattajana, eli hän saattaa esimerkiksi vaikka meidän julkisissa tapahtumissa olla siellä eturintamassa ja näyttämässä kasvonsa, että hei, minä olen jäsen. Tätä ei edellytetä kaikilta, eli periaatteessa meillä on kyllä sun identiteetille suoja, ja tästä johtuen myöskin me ei koskaan puhuta meidän jäsenistä ulkopuolisille heidän etunimillään tai sukunimillään, vaan kaikilla on oma temppelissä käytettävä nimi. Ja se on esimerkiksi keino, että jolla me tarjotaan meidän jäsenille mahdollisuus rauhassa harjoittaa Chrysalista ja ole jäsen ilman mitään tavallaan kaapista ulostulopakkoa. Mikäli jäsenyys kiinnostaa, jäseneksi voi liittyä meidän kotisivujen kautta. Sieltä löytyy Join-linkki ja sieltä pääsee sitten lähettämään hakemuksen. Vaikka sä voit hakea jäseneksi sähköpostitse, niin ennen kuin me yleensä lähdetään hyväksymään hakemuksia ja päästetään henkilö koeajalle, niin ensin olisi toivottavaa, että tulee käymään esimerkiksi meidän Discordissa, tapahtumissa tai jotenkin muutoin osoittaa sen, että on aktiivinen, valmis olemaan mukana ja valmis tutustumaan myös meidän muihin jo olemassa oleviin jäseniin. Ja siinä on myöskin se, että kun me päästään vähän juttelemaan, chattailemaan sun kanssa esimerkiksi Discordissa, me paljon paremmin nähdään, että onko sä oikeasti selväjärkinen ihminen vai oot sä ihan täysin mulkvisti. Sitten jos sä viihdyt meidän Discordissa ja homma edelleen tuntuu siltä, että sä voisit olla kiinnostunut kokeilemaan menee vähän syvemmälle ja se täysivaltaisen jäsenen titteli myöskin kiehtoo sua, niin sitten sä voit laittaa hakemusta tulemaan. Ja se, että on tää koeaika, se, että on hakemusprosessia, että on tää kaikki, niin se palvelee myös sua. Näin sä et tuu sitoutuneeksi mihinkään semmoseen, että mihin sä et oikeasti halua, vaan sulla on koko se 2 vuotta aikaa oikeasti varmistaa, että haluatko sä olla Telea Chrysalidi, haluatko sä olla Chrysaliksen temppelin oikeasti täysivaltainen jäsen. Ja no, yleensä onneksi porukka kyllä haluaa, koska teleoilla on parhaat bileet. Mikäli sua siis kiinnostaa Chrysaliksen temppelin jäsenyys, käy tsekkaa meidän kotisivut, silmäile meidän videoita, lue meidän materiaaleja, tuu käymään meidän Discordissa, ellet sä siellä jo ole, ja tutustu ihmisiin. Ja sitten sen jälkeen tee se päätös, haluatko sä ryhtyä täysivaltaiseksi jäseneksi. Jos sä haluat muutoin auttaa, niin totta kai sä voit myöskin tilata tämän kanavan, käydä kommentoimassa jotain kivoja terveisiä tuohon alle, laittaa siihen peukkua. Jos sulla on joku kaveri, joka oikeasti voisi olla kiinnostunut tästä, niin sä voit myös jakaa meidän sisältöä. Älä jaa paskia siellä, kun me ei jaksa katsella niitä. Mutta joo, kiitos oikein paljon, että sä katsoit tämän videon. Toivottavasti me nähdään seuraavalla videolla. Teen Chrysalid.